Mä kysyin Nordpolella, että tota, miten tiskataan, miten tiskataan kengät, niin tuli niistä nyt ihan hyvän näköiset kuitenkin vaikkakin. Siinä on se, että tätä vitsin, tätä likaa ei oikein mitenkään saa pois. Mut sit toisaalta taas, en mä tiedä, ei haittaa. No siis mikäköhän tässä olisi toinen komplikaatio vielä? En mä tiedä, mutta mä halusin tiskaa kengät, koska nää sopii niin hyvin mun jalkaan, että mä voin pitää näitä vaikka ilman sukkia, että nää on mun ihanat lempparikengät, niin... Sit mä laitoin kengän nauhat, ripustin ne tonne kuivuun. En tiedä, tuliks niistä yhtään paremman näköiset vai ei. Katsotaan. En mä tiedä, onks ne yhtään sen valkoisemmat. Ei kai ne oo. No, mut kuiteskin. Ei, kato, on ne paljon valkoisemmat kuin mitä aikaisemmin. Yes. Kiitos Nordpole. Mä tosiaan... Miten mä tein se? Mä hieroin piskiharjalla tota... Ja miedolla vaatteiden pesuaineella tota... Kenkää ja sitten mä hinkkasin noita toisiinsa noita kengän nauhoja siellä. Samassa kyseisessä altaassa. Eli näin, peset kengät.